Hello, hello! Kuten mun huoneenkin kunnosta saattaa päätellä. Kuvaa tässä. Niin Hypekon on 3 päivän päästä. Editoija Kidovi täällä tässä tulevaisuudesta, niin huomasin, että puhun tuossa koko ajan Hypekonista, vaikka mun tarkoitukseni on puhua Tampere-kupleista, joten älkää ihmetelkö, mä en ole huumeissa, paitsi vähän. Tää no, teknisesti ottaen se itse koni alkaa vasta perjantaina. Tänään on siis sunnuntai. Mutta mun junani lähtee Tampereelle jo keskiviikkona 26. päivä 3. Ja itse konihan alkaa vasta sitten perjantaina. Mutta mä oon siellä kuitenkin vähän aikaisemmin, koska mä en halua missata mitään ja mä sain unipaikankin, niin mä ajattelin, että mä pyöräytän nyt tässä sitten tämmösen hassun videon tänne kanavalle, kun on pitänyt aloittaa jo kauan aikaa sitten, mutta en ole koskaan keksinyt mitään aihetta, niin nyt ajattelin, että niille, jotka ei ole koskaan käynyt koneissa, ja myös vähän niillekin muistutuksena, jotka on jo käynyt koneessa, niin mitä kannattaa sinne koniin mukaan nyt sitten ottaa. Niin mä käyn tässä nyt läpi, ja te voitte vaikka katsoa samalla tätä videota, kun te pakkaatte sinne koneihin, koska mä tiedän, että kuitenkin aina jotain unohtuu. Joten olkaa hyvä, mä teen teille palveluksen. Mä oon siis kirjoittanut ihan listan tänne, että efforttia on nähty. Numero 1. Se perkeleen deodorantti. Okei? Anteeksi. Mut siis se haju, niin kuin varsinkin 3 päivän koneissa, on jotain infernaalista. Se ei ole mitään, siis Surströmmingin haju ei ole mitään verrattuna siihen, kun 3 päivää samassa tilassa on melkein yli 1000 kossaajia, joilla on kaikilla peruukki päässä, hirveät kossit ja ne hikoilee. Niin, please, ennen konia käykää edellisenä päivänä suihkussa ja käyttäkää deodoranttia. Mielellään ottakaa se jopa myös sinne laukkuun mukaan. Että sitten, jos se deodorantti ei vaikka pysykään, niin sit sä voit lisätä sitä tai jotain tällaista. Mutta älkää ottako liian tuoksuvia hajuvesiä, koska joillakin ihmisillä on migreeni tai aistiyliherkkyys, niin liian kovat tuoksut voi aiheuttaa päänsärkyä. Niin mieluummin käyttäkää deodoranttia. Kiitos. Koska siinä vaiheessa, kun sä yrität sosiaalisoitua ja sun vieressä on joku dekuäs, joka haisee kuolemalle ja ei ole käynyt miljoonaan vuoteen suihkussa, koska se on juossut siellä ja ollut siellä myyntisalissa, jossa muuten on niin ääretön se meteli, kun voit kuvitella. Niin siinä kohtaa ei ole kauhean kiva jutella sen ihmisen kanssa tai tutustua siihen ihmiseen, jos se ihminen haisee ihan hirveällä. Ja sitten kun ollaan Suomessa, niin siitä ei voida myöskään kertoa sille toiselle ihmiselle, eikä sitä ole kiva myöskään kuulla, että hei, haiset muuten hirveällä, laitan deodoranttia. Niin kannattaa mieluummin playaa se safesti. Numero 2. Käteinen. Muistakaa ottaa käteistä mukaan. Käykää ennen konia automaatilla nostamassa se 20 sieltä, koska kaikki niistä yrittäjistä ei ota mobile pay-maksua tai ne ei ota korttimaksua, koska kaikille ei ole sitä kortinlukijaa. Niin ottakaa myös käteistä mukaan. Numero 3. Ottakaa vesipullo mukaan. Siellä on niitä vesipisteitä yleensä, mutta se vesi, mikä siellä on, niin se on yleensä ihan siis kädenlämpöistä, tai sitten se on loppu, tai sitten ne kupit sieltä on viety, tai jotain muuta, sinne on ruuhkaa tai jotain, tai sitten on kaukana susta tai jotain, niin otta se oma vesipullo mukaan. Numero 4. Ihan nämä perustetut, eli
kännykkä, laturi, kuulokkeet. Et sitten kun alkaa pikkuhiljaa ole liikaa meteliä ja haluat syrjäytyä, niin sitten on ainakin jotain tekemistä. Ja se laturi, ota se mukaan. Sä kiität mua. Mä oon muutaman kerran unohtanut sen laturia. Se on sit ihan hirveätä sen jälkeen, kun sä et ollut koko päivänä kännykällä, mutta silti sun akku on kulunut joku 50%, ja sit sulla on loppupäivästä enää 10% akkua. Ja sit sulla ei ole sitä laturia, niin sitten joudut pitää sitä lentokonetilassa, joka on muuten lifehack. Silloin kun sä et käytä sitä siellä konissa, niin laita se lentokonetila päälle. Se ei vie akkua. Ja kattokaa, että ne Bluetooth-laitteet on pois päältä. Numero 4. Ottakaa kaikki kuvauslaitteet mukaan, mikäli aiotte ottaa kuvia. Eli kaikki semmonen pikku ringlightit, kaikki tämmöiset mikrofonit. Älkää ottako kolmijalkaa, tiedätkö, niin kuin mulla on tuolla kolmijalka. Älkää tommoista raahatko mukana, mutta siis semmonen pieni tämän kokoinen kolmijalka, niin se on ihan ok. Mikäli semmoista siis oikeasti käytät aktiivisesti. Älä sitä ota turhaan mukaan kuitenkin, jos sä et tietystä. Numero 4. Ottakaa ne cosplay-propit mukaan. Laittakaa ne jo edellisenä iltana niin kuin kuntoon. Ja älkää tehkö all-nighteri, älkää crunchittu. Eli älkää siis tehkö niitä kiireessä viimeisenä yönä, niin kuin minä teen yleensä. Se ei ole vörtti, ei kannata. Ja laittakaa ne silleen näkyville, että te ette nyt sitten unohda, kun te olette jo siellä bussissa istumassa. Ja sitten muistatte, ei perkele, se mun miekka jäi sinne kotiin, mitä mä väänsin 2 päivää. Ja kattokaa muuten ennen, kun menette koniin, niin sieltä konin sivuilta, niiden proppien kaikki tämmöiset perussäännöt, että kun ne käydään tarkistattamassa siellä, että laitetaan ne teipit sinne, että ne ei ole mitenkään vaaraksi. Ja kattokaa, että ne ei ole kovia, että niillä ei voi lyödä ihmisiä. Koska minulta on viety proppi. Se oli siis niinku tommonen moppi. Täällä mulla on fanarttia siitä. Se oli joku 2022, kun se oli kova juttu. Niin se vietiin multa Dragonissa sen takia, koska se oli yli 30 senttiä pitkä ja se oli kova. Niin sitä kavarikoitiin multa. Mut sit joku sai vie sinne imurin, jota mä en edelleenkään tajua. Ja mä koen suurta vääryyttä tässä. Mutta joo. Katsokaa sen, ettei tuu sit pettymystä. Numero uimarengas. Muistakaa ottaa elämänhalu mukaan. Jos sitä ei alun perin löydykään, niin itkekää. Käykää hakemassa sitä. Tietenkin. Numero 666. Muistakaa ottaa kaikki neulat, langat, kuumaliimat, kaikki tällainen, niin kuin, mitä voisitte tarvita. Semmoinen, niin kuin, jos se kossi hajoaa, niin ottakaa semmosia miniversioita, semmosia pikkukuumaliinapyssyjä, semmosia pikkurasioita, missä on kaikkea hakaneuloja, tällaisia pieniä semmosia ompeluneuloja, semmoista lyhyttä lankaa tai jotain, jos joku menee rikki vahingossa. Tai kun joku menee rikki, koska se kuitenkin menee rikki. Koska let's face it, sä oot tehnyt sen crunchin ja sä oot tehnyt silloin yömyöhään, etkä sä oot jaksanut huolitella niitä sun kosseja kunnolla, koska sulla on mennyt hermo siihen, koska sulla on pitänyt saada se äkkiä kasattua, niin sä oot kuitenkin crunchannut, niin ota nyt edes se emergency kitti mukaan, että sä vois sitten korjata sitä siellä maassa ja itkeä ja miettiä, että kannattiko sun tuhlata sun yöunet siihen. Ja vastaus on todennäköisesti, että kyllä. Numero otsalamppu. Yleensä koneissa on narikka, mihin sä saat laittaa sun tavarat, niin sä voit laittaa sen repun sinne. Ota se reppu mukaan, koska tulet todennäköisesti ostamaan sieltä tavaroita, niin yritä jättää reppuun mahdollisimman paljon tilaa ja ota laukku sen lisäksi, koska laukussa sä saat pidettyä sitten kaikkia, tiedätkö, mitä sä oleellisesti tarvitset, jos sulla ei ole cosplayssa taskuja esimerkiksi, mitkä muuten kannattaa tehdä, jos tekee itse kossit. Niin suosittelen lämpimästi. Numero deodorantti. Muistakaa ottaa kengänpohjalliset mukaan. Tää saattaa kuulostaa hassulta, koska tätä ei ihan hirveän monessa paikassa ole kuultu, kun mä oon katsonut tällaisia videoita.
niin kengänpohjalliset on oikeasti aika kova lifehacki. Ja niin kun, varsinkin jos siellä on korot, niin ottakaa kengänpohjalliset, koska jos teillä on semmoiset pehmustetut kengänpohjalliset, niin se ei ole niin epämukavaa kävellä niillä, koska sä tuut kuitenkin kävelemään 8 tuntia korokengillä, koska sä oot lyhyt paska, tai sun karakter on muuten vaan semmonen, että sillä on pakko änkeä ne 30 sentin korot, niin ota ne kengänpohjalliset. Numero 4. Ota fidget toy, mikäli sulla on jonkinnäköinen keskittymisongelma tai joku semmoinen, että sä dissosioit paljon tai että sä tarvit sitä omaa aikaa. Tai jos sä oot vaan semmoinen ihminen, joka yleensä ahdistuu, niin ota semmoinen fidget toy. Semmoinen, mikä on sulle semmoinen turvallinen. Koska mä oletan, että kaikki, jotka tarvii semmoista, niin omistaa sen jo. Niin ota sen mukaan. Koska sä kiität mua vielä. Konit saattaa olla joskus tosi ahdistavia paikkoja, koska siellä on tosi paljon meteliä, siellä on kuuma ja sulla on epämukavaa olla siinä kossissa todennäköisesti. Koska let's face it, kaikki me halutaan näyttää hyvälle siellä konissa ja meidän hyvinvointi ei merkitse mitään siinä kohtaa. Mutta muistakaa käydä vessassa, älkääkä pidättäkö sitä koko 8 tuntia tai 9 tuntia, koska vaikka ne vessijanot on kuinka pitkiä, niin menkää sitä aikaisemmin sinne. Älkää olko kuten minä ja pidättäkö koko konin aikaa. Numero burana. Muistakaa ottaa buranaa tai jotain sellaista kipulääkettä, koska jos teillä iskee se peruhki, päänsärky ja migreeni ja kaikki maailman kiput tai joku on huonosti, niin ottakaa se kipulääke, semmoinen, tiedätkö, kun niissä laatoissa, niin sieltä pystyy ottaa semmoinen se yhden yksittäisen repimään siitä, semmoisen 4, niin ottakaa 1 semmoinen mukaan. Ihan vaan kaiken varalta. Vaikka ei sitten, että jos et sit itse tarvii, niin silleen, että jos kaveri tarvii, niin sit sä voit lainata tai antaa. Ethän sä takas halua, mutta liittyen myös tähän terveysasiaan, niin muistakaa ottaa tamponeita ja siteitä, mikäli se teitä koskettaa. Ja vaikka ei edes koskettaisi, niin jos teillä on himassa ihmisiä, joita tämä asia koskettaa, niin ota 1 mukaan, koska sulla saattaa olla kavereita, joita tämä asia koskettaa. Tässä oli aika lailla nämä kaikki tärkeimmät asiat, mitä mä nyt keksin, mutta ehdottomasti jos sä keksit jotain vielä, mitä mä missasin tai unohdin, niin laita ehdottomasti kommenttia tuonne alas. Mutta nyt mä voisin vielä luetella muutamia asioita, mitä mä ainakin suosittelen ottamaan, jos sä jäät yöksi koniin, eli se ei ole 1 päivän koni. Numero 4. Muista ottaa meikin pesuaineet. Muista ottaa ne. Ja pese sun siveltimet. Pese ne. Mä tiedän, että ne on ihan paskassa kunnossa. Mä tiedän, että se on rankkaa ja sä et jaksaisi pestä niitä, mutta please pese ne. Se kuitenkin sit ihmettää, että miksi on finnei naamassa ja miksi on iho on ihan hirveässä kunnossa. Pese ne. Numero Pepsodent. Ota hammasharja ja hammastahan mukaan. Se unohtuu myös aina. Se on helppo unohtaa. Number kuivasampoo. Muistakaa ottaa se. Mikäli teillä ei ole mahdollisuutta käydä suihkussa sen 2-3 päivän aikana, eli teillä ei ole esimerkiksi Airbnb:tä tai te ette ole kaverilla yötä, että te olette vaikka lattiamajoituksesta jotain, niin muistakaa ottaa kuivasampoota. Ja se deodorantti. Number en enää muista, mutta ottakaa yövaatteet. Semmoiset konfyvaatteet, tiedätkö, miten sä voit nukkua. Tän pitäisi olla ilmiselkeä. Numero meikit ja siveltimet, ottakaa ne mukaan, koska käykää teidän koko meikkirutiini läpi ennen sitä, kun te pakkaatte teidän meikit mukaan. Koska aina silloin aamulla kiireessä joku jää. Tehkö highlighter jää, poskipuna, joku kulmakynä tai vaikka liima, millä te saatte noi kaikki kulmat laitettua piiloon tai vaikka ihoteippi, niin kattokaa ne kuntoon. Listatkaa ne itsellenne ylös, että hei, muista nää, niin sit 1 ei unohdu ja sit se koko meikki ei ole pilalla sen takia. Numero terveys. Ottakaa lääkkeet mukaan. Mikäli teillä on joku sairaus, niin ottakaa ne lääkkeet mukaan. Siis älkää unohtako niitä. Sitten kun saat sen epilepsiakohtauksen siellä
karaoke-salissa tai siellä arkadessa tai sitten siellä afterparteissa, niin sit kukaan ei oikeasti osaa tulla auttamaan sua, koska kaikki luulee, että sä oot vaan yberväsynyt ja että sä oot vaan vetänyt itsesi humalaan tai sä oot hullu tai jotain. Kukaan ei tajua, että sulla on epilepsiakohtaus. Mulla on epilepsia, mä voin sanoa tästä asiasta. Numero 1 106 004 052. 3. Ottakaa omat pussilakanat ja tällaiset tyynyt sun muut ihan vaan sen takia, että jos te saatte sitten jostain paikan, niin ottakaa joku semmonen minityyny tai joku vastaava, niin helpottaa nukkumista, kun että sä joutuisit nukkumaan näin. Ei siinä. Jos haluatte lisää tällaisia koniin valmistautumisvideoita, niin laittakaa vaikka tykkäys, en minä tiedä. Tunkekaa vaikka peukku perseeseen. Kiitos. Moro. Pitäkää hyvä koni.